ei se on ollenkaan. Siihenkin saa sit kaiken näköistä eri kumia. Klitsejä ja... Sitten on vielä... Noniin. Onks se joku 4 tulmanen vai mitä etevän se on? Joo. Joo. Kyllä, joo. Niin. Joo. Kivaa taivaltamista. Onko tää Kronikista? Joo. Kronikista vaan. Muistaako Jari? En muista ulkoa nimeä. Niin, niin, niin. Voi pitkätä, mitä tuliko? No ei me kauan. Ollaan tästä jotenkin mennyt takkaan. Tästä. Meillä on nyt tosta. Tapas samalle tolle. Joo, mutta kyllä me jonkun matkaa mentiin tonne. Niin mentiin. Missä kohtaa tultiin sitten takaisin? Mut pakko tästä nyt mennä tonne. On jo. On. Ei tässä kaisa se on niinku mitään, lenkkiä. No. Ei siinä ollut kyllä niinku paluu. Kuka haluu suunnistaa? Ei vielä kauaakaan. Tehdäänkö hei? Jari edeltä, kun sä tunnet? Vähän ees. Voin mä mennä, joo. Joku ketä on mennyt, kun mä en ole. Kakkuri se on lähellä. No niin laho, että tää sahti läpi ja vääntäs vielä jalka, kun kääntäs sen sivuun. Ei satu. Hyvä. Thank you.
lähti. Siinä oli ne olla. No mennyt yksi, että mä oon seisonut. Joo. Meni vähän minä. Onks tää se uusi? Mä en muista yhtään, mitä siinä oli. Onks tää se uusi järjestä? Onks tää uusi vai vanha kävi? Niin. No mä en muista yhtään, mitä siinä oli. Mä menin viime syksyyn kyllä, mutta mä en muista yhtään. Tää on kyllä hieno. Mulla on tästä valokuvakin joskus. Se on siellä. Oho, se on ihan oikein. On se vähän erilainen, joo, nyt mä tiedän kumpi on uusi. Tuo on jotenkin aika urbaani joo. Tuuli vielä. Tässä on aika kova virtaus siitä, että nää on semmosia paikkoja talvella, jos mikä jäi tuttu. Niin on ne tietyt, että tämä ei oo kestävä jää just. Aa, tulkaa ne vetävä. Tää ainakin kestää karitisen sivuja. Ei ihan heti. Ei. Minä kiveen pääsin. Mitä sä teet? Pyörimään. Tallentui hienosti videolle. Mä uskon kotiin, että joku putoo tästä keskiyttuu, mikä linjaa sen, että menee suoraan. Pieni sivuluisu tässä. Voidaan loppuvastaan. En mä tiedä, että tota ei oo oikein ainakaan tähän laiturin tuloa suunniteltu. Ei tää oikee. Siis tässä tuttuu tää keskilinjaus, että olis tässä keskellä sellainen, mikä vetää sen. Tässä puuttuu lähinnä kaikki. Yhdeksän tammi.